mitä lastentarinassa pitää olla, niin siinä on pakko olla onnellinen loppu. Et sitä ilman ei voi olla, että se on pakko laittaa siihen. Mutta mitä tässä Puluboy-kirjassa, niin sehän oli sillain mittatilaustyö, että pikkulapset toivot tiettyjä asioita, että mitä siihen tulee. Ja siihenhän pyydettiin, että siinä on oltava tämmöinen ripulijätkä, että muuten se ei ole hauska. Ja niin lapsilla oli myös muita kriteereitä, että ne pyys esimerkiksi, että siinä piti olla ripulijätkä. Sitten olisi hyvä, jos olisi mainostaukoja, että jaksaisi kuunnella, koska kirjat on aika tylsiä. Ja sitten ne toivoo, että olisi hirveän hyvä, jos tulisi jatko-osia tosi paljon. Ja sitten mäkkärikrääsää olisi myös hyvä, jos saisi. Että tämmöiset toiveet siinä oli. Ja mun mielestä ne oli jotenkin niin crazyt ne toiveet, että mä ajattelin, että ehkä voisi vaikka kokeilla. Ihan tosissani niin mä en edes tykkää kakkajutuista itse. Että jotenkin niin kuin tosi huono nauramaan niille ja siksi mä vähän ihmettelenkin, että mä oon tehnyt tämmösen ripulikirjan, mutta siis on se kakka ihan silleen hauska, että ei se oikeastaan tarvitse kuin sanoa, niin 4-vuotias nauraa, jos sanoo. Niin kuin, että en mä oikeastaan ole tavannut 4-vuotiasta, joka ei nauraisi, jos sille sanoo kakka tai peppu. Mutta sitten isommille ehkä täytyy olla vähän niin kuin laadukkaampaa tai jotenkin enemmän kommervenkkejä siinä, mutta kyllä mun 10-vuotias poika, niin kyllä sekin oikeastaan ton taso sille vieläkin nauraa.